Terve. Lähdettiin Etelä-Konneveden kansallispuiston vaimon kanssa vaeltaan yhden yön reissulle. Ollaan teltassa yötä tuolla. En vielä tiedä tarkkaan, että kummassa yöpaikassa, mutta siellä on kaksi laavupaikkaa tuolla matkalla. Kyllä siisti tämmönen ihan pystysuora kallio tuossa vieressä. No vähän reilumpi pahka tuossa. Vähän isompi pahka. Pidettiin tuossa pieni tauko ja otettiin leipää. Sitten jatkettiin matkaa. Nyt sitten ollaan menossa tonne Enonrannan tulistelupaikalle yöksi. Tästä joku 2,5 kilometriä matkaa sinne vielä. Me ei ole jaksettu syödä mitään. Tuossa oli edellisellä tulipaikalla tuuli niin jäätävästi, että ei jaksanut jäädä siihen tekemään, koska siinä ei ollut mikään kauhean mukava olla. Oli niin kauhea se tuuli. On tämmönen kaunis kesä lauantaipäivänä. Vähän jännittää, että kuinka paljon tulla väkeä tuolla nuotiopaikalle, että mahtuuko sinne edes leiriytyä. Parkkipaikat liihan on täynnä tuolla ja aivan sikana väkeä liikenteessä. Alkaa vähän väsyttää, olen nälkä, kun aamulla aamupalaa syötiin. Oli tosiaan tarkoitus tehdä ruoka sillä edellisellä tulipaikalla, mutta se oli niin tuulinen, että ei huittanut. Ollaan varmaan 10 kilometriä kävelty tänne ilman ruokaa. Ihan just ollaan tässä leiripaikalla ja päästään syömään. Alkaa vähän väsyttää ja jalkaa painaa. No niin, huomenta vaan. Nyt jatkettiin tuosta Enonrannalta matkaa. Siinä oli niin paljon väkeä, että ei siinäkään ole kuvaa. Ainakin 10 telttaa ja 5-6 riippumatta yöpyjä, niin ei sillä viittinyt kyllä yhtään kuvaa. Teltassa oltiin itse yötä ja välillä mennessä oli vähän viileä, mutta hyvin sillä pärjäs. Aamupalaa syötiin ja nyt lähdettiin sitten kävelemään tämä loppupetki tästä. Tosi rauhallista oli tuolla silti, vaikka oli paljon porukkaa. Meilläkin oli rauhallinen telttapaikka siellä. Noustaan tänne loukkuvuorille näköalapaikalle. Täältä näkyy melko kauaksi. Eilen oli tosi kipeät jalat, kun käveltiin se. Joku kymmenkunta kilometriä tätä aika hankalaa polkua. Melko vauhikkaasti eikä sitten edes syöty välillä. Ne oli kyllä tosi kipeät nuo jalkapohjat. Katsotaanpa, kun tuossa on tuommoinen puu vähän lahonnut ja kaatunut sisään. Tämmöinen lahopuu sisältä, aivan ontto. Hassu onttopuu. Välillä vähän suolasta ottani jaksaa. Suolakurkkua, eikö suola keksiä ja väliin meetwurstia. Tää hiljaisuus on kyllä jotakin aivan niinku mahtavaa. Mitenhän videolle sais nää tuoksut täältä, mitä täällä luonnosta lähtee. Suoporsun tuoksu sun muoto. Siinä on vähän kivikkoisempi polku. Taas vaihteeksi. On se ihan mukava tälle vaimonkin kanssa olla vaeltamassa, eikä aina vain yksi. Taikka sitten ylipäätään kaverin kanssa. Että
tykkään vaeltaa yksin, mutta sitten myös kaverin kanssa. Voi ihan vuorikalaa ja mitkä maisemat täällä on. Eikö kauaksi näkyy täältä? Tääkin pieniä kärpäsiä ihan hullun lailla tällä Kalajanvuoren päällä. Menee suuhun ja joka paikka. Sitten mennään taas vähän jyrkempää alamäkiä. Kiitoksia, jos jaksoit tänne asti videon katsoa. Palataan taas ensi videossa. Näkemiin.